hevoskuiskaaja. Saatana luupää! Jos se nykiminen ei lopu, niin kohta sinulle tulee noutaja! Elettiin 60-luvun puoliväliä. Alkukesää. Olin taas kerran päässyt koulun kesäloman alkajaisiksi. Tätimme Impin ja hänen miehensä Armaksen luo heidän maatilalleen Jaalan Nisukseen. Siellä tämä vanha pariskunta Jumalan selän takana kehityksen ulottumattomissa asusti ja viljeli pientä maatilkkuaan, joka sijaitsi kuin Suomi-filmin utulinssin läpikuvatussa maalaismaisemassa pari kilometriä Verlan tehtaalta pohjoiseen. Heti lomani alkupäivinä sain Armakselta luottamustehtävän. Multasimme perunoita. Minun tehtäväni oli hevosen selässä ratsastaen huolehtia siitä, että työjuhta auroineen liikkui ja pysyi vaossa. Isäntä itse lontusti nahkasaappaineen auramiehenä takana. Vaossa kyllä pysyttiin, mutta ei liikkeessä. Omapäinen hevonen nimittäin pysähtyi aina, kun siitä itsestään sopivalta tuntui. Ja niin vahva luontoinen se oli, että nuoren koulupojan hennot äänähdykset hevosen käskemiseksi kaikuivat täysin kuuroille korville. Armaksen äänähdykset sen sijaan eivät jääneet keneltäkään kuulematta. Sen verran railakkaasti kuiskasi ilmoille näkemyksensä hevosen etenemisrytmin sopivuudesta perunan multaukseen. Pitkään luulin, että kyntäjä osoitti voimasanansa minulle, ratsastajalle, kunnes lopulta tajusin, että hevoselle ne oli osoitettu. Ja ne sanat viestittiin sillä ainoalla kielellä, jota kovapäinen kopukka oli elämänsä aikana oppinut ymmärtämään. Minä puolestani ymmärsin vasta paljon myöhemmin, kuinka syvällinen suhde näiden kahden kovapään välillä vallitsi. Eräänä aamuna metsästä palasi alakuloinen mies, suitset käsissään. Lysähti istumaan hämärän keittiön nurkassa jököttävälle puusohvalle. Ei puhunut hyvään aikaan yhtään mitään, tuhisi vain. Lopulta sai kuitenkin purettua ulos pahan tuulensa. Ei anna kiinni. Sitten ponkaisi ylös, veti syvään henkeä, ojentautui, nappasi kaapista pari leivänkannikkaa kouraansa, toiseen kouransa minut, ja niin lähdettiin porukalla puhumaan hevosta ympäri. Tulepas Polle katsomaan, mitä meillä on. Ei meillä tänään sen suurempia hommia ole tiedossa. Muutamasta saranpäästä pistetään heinät nuuriin ja sitten pääset taas lepäilemään. Ja astelihan se hevonen lopulta puiden varjosta veräjän luo, mutta vasta pitkän maanittelun jälkeen. Kun Armas sai sujautettua suitset hevosen pään ympäri, muuttui äänensävy kuin salaman iskusta. Ja jumalauta! Nyt kun lähdetään, niin turha on odottaa, että ennen iltaa pysähdytään. Nyt niitetään omat heinät ja vielä naapurinkin, jos on tarpeen. Armas, kuten moni muukin Nisukseen talonsa rakentanut, kävi maanviljelyksen ohessa töissä Verlan tehtaalla. Vaikka kylä sijaitsi aivan tehtaan naapurissa, se oli kuitenkin onnistunut pysymään syrjässä teollisen tuotannon mukanaan tuomista maailmanlopuhössötyksistä. Armaksenkin tilalla elettiin täydellisessä luontaistaloudessa siitäkin huolimatta, että hänen päivittäisessä elämässään vanha maanviljelysperinne ja maailman joka kolkkaan lonkeronsa tunkeva teollistuminen olivat jo vuosikymmenten ajan
paiskanneet kättä päivittäin. 60-luvun alkupuolella Verlan tehdas, jo ajastaan jälkeen jääneenä, veteli viimeisiään. Ja niin vaikutti nuoren pojan silmissä vetelevän jo armaskin. 3 omakohtaisesti koettua sotaa, raskas vuorotyö tehtaalla ja niukan elannan nyhtäminen koneettomalta maatilalta olivat kaikki jättäneet vanhaan mieheen syvät jälkensä. Eikä paljon vähemmällä ollut päässyt hänen nelijalkainen toverinsakaan. Aikanaan niin tehokas parivaljakko alkoi tehtaan tavoin tulla tiensä päähän. Veteraanit osoittivat kuitenkin taistelijan luonteensa sinnittelemällä maatilkullaan vielä toistakymmentä vuotta sen jälkeen, kun tehdas herroineen oli jo antanut periksi. Rakkaalle luupäälle ei tilattu noutajaa vielä siinäkään vaiheessa, kun sitä ei enää talossa tarvittu, paitsi heinän tekemiseen ja kuljettamiseen pellolta latoon ja sieltä tallille hevosen itsensä syötäväksi. Me sanomme ymmärtävämme aikaisempien sukupolviemme merkityksen. Niin varmasti sanoivat hekin hyvää tarkoittavat kuntouttajat, jotka sotaveteraanien pikkujouluissa pistivät Armaksen kavereineen, perkele, piippalakeissa peukalot sojossa, hyppäämään tip-tap hippaa kuusen ympärillä. Aikuiset miehet! Tuohtuneen Armaksen mielestä he olisivat ansainneet jotain parempaa. Niin olisivatkin. Minulle armas Suomen hevosineen on kappale itse koettua suomalaista lähihistoriaa. Parivaljakon jättämiä jälkiä tullaan tuskin koskaan liittämään tehtaan tavoin Unescon maailmanperintöluetteloon. Mutta jotenkin tekisi mieli käydä hakkaamassa näistä 2 jukuripäästä kuva Verlan kallioihin. Siihen kosken niskalle, aivan kivikautisten kalliomaalausten viereen. Muiden ikiaikaisten seuraksi. Kuva rosoisista kasvoista, luisesta ja kumaraisesta hahmosta juttelemassa hevoselleen olisi helppo raapustaa. Niin kirkkaana se on säilynyt mielessä yli vuosikymmenten. Mutta miten kuvaan saisi raapustettua myös sen esittämien hahmojen mielen? Miten toisi esille itsepäisten kumppanusten välille syntyneen syvän kunnioituksen? Silloin kallioon piirtyisi kuva äänekkään ja karkean ulkokuoren takaa paljastuvasta lempeästä tervaskannosta, joka pitkän ja raskaan työpäivän jälkeen jutustelee rauhallisesti ja ystävällisesti elämänsä ainoalle todelliselle ystävälle, pyydellen tältä korvaan kuiskaten anteeksi rähjäämistään. Hevonen nyökkää, se ymmärtää.